Vuonna 2010 mä tänne alalle tulin ja silloin mua veti erityisesti tämä kiinteistömaailman raikas brändi ja erottuvuus markkinasta ja jotenkin oli semmoinen tunne, että tämä on mun näköinen brändi ja mä halusin tänne töihin. Sitten mä lähdin välillä käymään kilpailijalla ja mua veti takas sitten tänne kiinteistömaailmaan kuitenkin se, että tässä mä oikeasti pääsen tekemään kentälle työtä asiakkaiden kanssa ja mä tykkään myymisestä ja mulle nämä kodit ja ihmiset ja asiakaskokemus ja se kohtaaminen ja ratkaisut asiakkaiden niin kuin tarpeisiin nähden, niin ne on mulle tosi tärkeitä. Meillä kaikki toimii. Meillä on viimeistä teknologiaa ja meillä koko ajan kehitetään näitä erilaisia järjestelmiä ja systeemiä. Ja edelleen pitää sanoa, että se vahva brändi kantaa. Asiakkaat tuntee kiinteistömaailman. Voi sanoa, että lähes jokainen suomalainen, riippumatta mihin kolkkaan sä meet, niin kaikki tuntee kiinteistömaailman nimeltä.